piakkaa! Olis pitänyt kovata! Hello! Miksi? Meidän uljas kantaa! Kyllä tällaista! Kyllä se kasaantuu! Tosta! Pysy kasassa! Kamala! Olis kuvannut! Oi elämä. Se on siihen alkuun jotain. Tämä on tarina. Uljasta. Talkoista ja tuli kuningas. Joo. Vetämällä. Kapulan kannosta. Ai kamala. Tää Sili on muuten ollut hiukan hauskaa pitää olla semmosia puita. Ihan sama kuitenkin, niin se veti niinku näit tiedätkö kun jää tämmösiä tonne alle johonkin puihin. Joo. Okki. Haa, die! Niin Sili oli vaan silleen kun me oltiin suunnistamassa niin mä tein harvinainen laji Sili suunnistaja. Dokumenttiin, niin se Sili oli sillä tälleen polki niitä puusta alemmin ja sit mä oon se, tässä Sili suunnistaja verkkaa reviiriä. Sit mä oon se, mä tulin ihan siihen Silin nenään, että huomaakohan minut, huomaako? Sit se on se, sit mä oon se, ei tuu!